Halli hiljenee 50 metriä perhosuintia ja finaali. Suomella kaksi edustajaa finaalissa, kuten Hollannillakin. Ja Hogenband puolustaa mestaruutta. Näin lähdetään altaaseen. Välimaa, Rupraat, Hogenband, Hord, Frelander, Kaiser, Forster. Se ja toivotaan, että nuo delfiinipotkut auttavat. Siinä mennään tasaisessa rintamassa. Hord on tässä vaiheessa johdossa. Hord johtaa, mutta hyvin tulee myös Forster radalla 7. Forster kauhoo tässä vaiheessa johdossa. Sen sijaan Hord ottaa kyllä mitalin tässä ilman muuta, mutta tuleeko se minkä värinen? Siellä tullaan kovaa tahtia ja maaliin. Jere Hord, Euroopan mestari! Euroopan mestaruus Suomeen, Jere. Jere Hord, 20 vuotta sitten kesällä Helsingissä tuli ensimmäinen Euroopan mestaruutesi kotikisoissa. Millaisia muistoja sulla on 20 vuoden takaisin kesään? No, ei sieltä oikeastaan kuin hyviä muistoja, jos näitä kisoja ajattelee. Niin nyt kun ajattelee, että 20 vuotta, niin tuntuu periaatteessa niin kuin numeroina pitkälle ajalle, mutta sitten toisaalta taas tosi lyhyt aika, että tavallaan helppo päästä niihin sen päivän fiiliksiin ja tunteisiin, mitä silloin tapahtui. No varsinkin tästä 50 perhosen kultauintipäivästä niin, ja oikeastaan edellisestäkin, kun oli alkuerät ja semifinaalit, niin niistä on ne melkein parhaat muistot. Ja sitten se aika, mitä vietettiin hotellilla ja odoteltiin näitä kilpailuja ja omia suorituksia, niin niistä on jäänyt aika hyviä tuommoisia mielikuvia. Ja varsinkin se 50 perhosen alkuerä ja semifinaalipäivä, niin sen muista, että niihin kisoihin oli tullut silloin areenaltakin nämä pitkät puvut ja pääsin oikeastaan ensimmäistä kertaa kokeilemaan niitä sinne kisoihin, että siinä oli myös semmoinen pieni jännite olemassa, että mitenköhän ne puvut pelittää, ja huomasin kyllä heti jo silloin alkuerien aika, että onhan nämä hyvät, että oli siinä aikaisempina oikeastaan edellisvuotena jo testattu, kun rupesi tulemaan speedolta ja muulta näitä kokopukuja. Ja silloin olin tosi skeptinen näihin, että varsinkin näihin pitkiin hihaversioihin, että ei tämmöisten kanssa voi uja ollenkaan. Ja en pitänyt hyvänä ajatuksena koko pitkiä pukuja. Mutta sitten jotenkin siinä sain areenalta tämän puvun käsiin silloin kisoihin ja sitä kokeilin siinä verryttelyssä ja sitten alkuerissä, niin tuntui, että se paketti vaan pysyi hyvin kasassa ja homma rullasi niin kuin itsestään. Ja tavallaan se, muistan sen alkuerän uinnin jälkeen ajatellen, niin että tämäpä meni niin kuin oikeastaan helposti, että koitetaan pitää vaan sama fiilis sitten semifinaaliin ja samalla fiiliksellä sitten semeihin ja sama olo ja tuntemus jatkui silloin. Ja mä, että eihän tämän voi olla näin helppoa. Sitten siitä mentiin sitten finaaliin asti ja muistan sen finaalipäivän silloin, kun rupesin valmistautumaan tähän finaaliuintiin. Ja silloin ei ollut vielä hirveästi kokemusta tästä puvun päälle laittamisesta ja menin jo hyvissä ajoin valmistautuun. Ja muistan, meillä oli pukukopit Suomella siinä, missä oli palkintoja joko, niin siellä tavallaan takana joku tämmöinen ryhmäpukuhuone, niin meillä oli oma pukuhuone siellä ja menin sinne hyvissä ajoin valmistautumaan ja vetämään pukua päälle ja mulla oli, olisiko ollut jotkut villahanskat jopa, että ei vahingossakaan repäise pukuun reikää, että uusi puku vielä, ja rupesin sitä hyvissä ajoin asettelemaan päälle ja sitten totesinkin, että no tää nyt meni helposti, että mulla onkin tässä vielä varmaan tunti tuohon starttiin aikaa, että olin vähän ennakoinut sen puvun laito liian aikaisin, että mulla menee sitä pikkasen enemmän aikaa sen puvun ähräimessä päälle ja se menikin sitten vähän nopsemmin ja no ei mitään, ei sitä viittynyt enää poiskaan ottaa, niin sitten vaan ruvettiin odottelemaan finaaleja. Ja kisat oli Suomessa ja kotiyleisö tietysti lehtereillä. Millaista tukea se sulle antoi? Se oli ihan hirveä voimavara, että siellä oli paljon kavereita, sukulaisia katsomassa ja tosiaan lehterit täynnä porukkaa, että ainutlaatuinen tilaisuus tietenkin päästä arvokisoja uimaan Suomessa ja täyille katsomoille sinne. Ja vielä kun oli itse hyvässä kunnossa, niin päästä näyttämään niin kuin mitä oikeasti osaa. Ja se oli niin kuin, antoi semmoisen extra boosti, että ei niinkään, ei mua jännittänyt se, että siellä on paljon yleisöä ja Suomessa kisat, että ennemminkin ne antoi vaan
lisää boostia ja voimaa siihen. Hyvä iso joukkue silloin ja hyvä joukkuehenki. Ja muistan, me oltiin siinä lähettyvillä hotellissa. Meillä oli yksi kerros varattu Suomen joukkueelle kokonaan, että saatiin olla siinäkin mielessä omassa rauhassa. Ja pystyttiin tavallaan kaikki keskittymään omiin lajeihimme rauhassa. Ja siinä mielessä niin järjestelyt oli viimeisen päälle niin Suomen joukkueella kyllä. 99-2000 kausi oli sulle tosi tuloksekas. Miten tuo EM-kotikisoihin valmistautuminen sujui? Sehän sujui hyvin, että siinä tuli 99-kaudella tuli onnistumisia ja tavallaan paljon pompsahti eteenpäin asioita, että muun muassa olin lopettanut armeijaa, että sieltä varmaan tuli pikkasen niin kuin siltä ajalta jopa lihasmassaa tuli sitten vuoden aikana kerrytetty, että se myös auttoi varmaan tuleville kaudelle ja sai sitä myöten tuloksia eteenpäin. Ja paljon uusia asioita tapahtui silloin, että tuli näitä arvokisoja käytyä. Ja millaisia odotuksia itselläsi oli sitten näihin Helsingin ja muinteihin? Oikeastaan kaikki odotukset, mitä mulla yleensä kisoihin on, niin kohdistuu itteeni ja tavallaan halusin antaa parhaimpani ja näyttää sen, mitä on treenattu. Ja että jos ollaan hyvässä kunnossa, niin saa se sitten tulos ulos niissä kisoissa. Ja et koskaan mä en oikeastaan lähtenyt mitään niin sanotusti mitalia metsästämään siltä, että ajattelin, että jos mä pystyn omaa ennätystäni parantamaan, niin sillä ollaan sitten mahdollisesti mitaleilla. Että oltiin jo kuitenkin sen verran noustu niin kuin maailmanlistalla noilla omilla ajoilla, että pääsi sitten mahdollisesti omalla ennätyksellä, jos on nyt palkintopallin kylkeen raapimaan. Entä tänä päivänä nyt 20 vuotta myöhemmin, muisteletko Helsingin kisoja koskaan itseksesi ja millaisissa tilanteissa? Kyllä niitä aika ajoin tulee muisteltua ja varsinkin kun sit telkkarista katsellut noita nykypäivän kilpailuja, niin sit aina mielessään ja miksei välillä videoitakin katselle, niin palaan niihin omiin suoritteisiin ja kisoihin, että kyllä ne vaan niinku edelleen kylmiä väreitä aiheuttaa ja semmoisia hyviä fiiliksejä. Ja tosiaan tuntuu, niin kuin, että se olisi tapahtunut ihan vasta, että ei 20 vuotta niin kuin menee ihan hetkessä. EM-kotikisoista tie vei sitten Sydneyn olympialaisiin. Ensimmäiset olympialaiset sinulle, millaiset fiilikset niistä? Olihan se tosi hieno tunne, että niin kuin pääsee edustamaan maata olympialaisiin. Ja vielä kun oli tämmöiset kotikisat alla, niin tiesi, että ei ainakaan huonossa kunnossa ole. Sitten on se niin eri tunnelma tuommoisessa olympiakylässä oikein, kun siellä on kaikki urheilijat keskenään sitten ja näkee monien muiden lajien huippuja samassa kylässä siellä pyörimässä. Ja sitten on itse siellä seassa, niin siinä oli ehkä alkuun semmoista vähän ehkä nöyristelemäni siellä sitten muiden seassa, että ei osannut vielä niin kuin itseensä asettaa oikeaan asemaan siellä. Että mutta sitten kun varsinkin kun pääsi tuon 100 metrin perhosen kimppuun siellä itse sitten kisasuoritteena, niin se alkuerä meni niin helposti ja hyvin, että se antoi taas ihan extra boostia niin kuin sitten siihen semifinaalivaiheeseen. Ja sekin meni sitten viimeistä 10 metriä lukuottamatta todella hyvin, että siinä mentiin melkein keulilla koko sataisen matka, että sitten se jostain syystä vaan katkesi sitten voimat siihen ja ei sitten sitä finaalipaikkaa kuitenkaan saatu sitten. Mutta hyvät fiilikset jäi kuitenkin kisoista. Mutta tosiaan se, ehkä se helppous siinä itse yllätti, että mentiin jo peräti joku 75 metriä, 80 metriä mentiin keulilla sitä porukkaa, niin se oikeastaan niin kuin ihmetytti sinne, että miten sitä näin kovaa mennäänkään. Entä sitten Sydneyn jälkeen 2000-luvun alkuvuodet, kuinka ne sinulta sujuivat? Sieltä on muistikuvia, että siinä tuli selän kanssa pikku probleemeja, että välilevyn pullistumaa taisi olla siinä vaiheessa sitten ja se toi omat ongelmansa sitten reinaamiseen ja kisoihin, että muistan pahimmillaan, että se oli seisoma-asennossa, niin en 5 senttiä pystynyt eteenpäin taivuttaa selkää, että se oli todella kivulias silloin ja
vaikutti tietenkin treeneihin, että siellä ihan täyspainoisia treenejä pystytty tekemään. Ja semmoinen muistikuva mulla on sieltä, että selän kanssa taiteltiin sinne jonnin aikaa. Mutta 2002 palasit sitten jo EM-kultakantaan. Joo, silloin Berliinissä myös 50 perhossa oli. Taitaa olla ainuita kisoja, milloin olen ajatellut hypätessäni verryttelemään ennen sitä finaaliuintia. Ja ajattelin jo tyyliin parin sadan metrin jälkeen, että tämä on tässä, että nyt voisin lähteä jo valmistautua kisaan, että tuntuu niin hyvältä uinti, että kaikki vaan toimi silloin, että se oli harvinainen tunne, että ollaan tavallaan niin siinä herkistelyn käreissä tavallaan, että nyt on kaikki kohdilla, että ei tarvi muuttaa mitään, että nyt kun pääsis vaan toteuttaa 50 perhosen, niin henkilökohtaiset EM-mitalisi ulottuvat tuonne vuoteen 2004, ja silloin kisattiin myöskin Ateenassa olympialaiset. Mitä mielikuvia 2004 vuodesta? Joo, Ateenan olympialaisissa tosiaan, niin silloin oli, muistan sen, että oltiin panostettu hyvin paljon 100 metrin perhoseen ja niin kuin kestävyyspuoleen, ja se toi sitten omat ongelmansa, eli aika synkä ylikunnon. Et mentiin sitten vähän niiltä osin metsikköön sen reenaamisen kanssa, että ruvettiin panostaa siihen 100 metrin uintiin ja aika koviakin kestävyysreinejä. Ja se tietenkin söi nopeutta ja vei aika synkkää ylikuntotilaa, ja siitä toipuminen sitten kesti hyvin pitkään ja oli vielä osittain päällä myös siellä Ateenan olympialaisissa, että sieltä ei sitten parasta tulosta saatu ulos. Muistan myös 100 metrin perussa, että oli aika taistelun voitto päästä edes maaliin siinä. Se ei tuntunut kovin häville. Entä sitten urasi päättyi vuoteen 2008. Mitä sitä ennen ehti tapahtua? Paljon on hyviä muistoja ennen sitä myös. Ja, oikeastaan se 2007 mulla leikattiin oikea olkapää useamman jänteen revettyä. Se käytännössä leikkaus aiheutti sen, että liikkuvuus oli ihan nollassa sen jälkeen, ja sinne jääkin vähän metallia siitä ajasta muistuttamaan. Ja tosiaan 2008 oli olympialaiset luvassa, ja siitä sitten olympiakomitean kanssa käytiin neuvotteluita, että onko mitään mahdollisuuksia sinne kisoihin enää päästä, ja sain semmoisen tavallaan porkkana siihen, että kun marraskuussa 2007 käsi leikattiin, niin kesällä 2008 SM-kisoissa pitää olla 100 metrin perhosen SE-kunnossa, että olympialaisiin portti aukeaa, niin siinä oli tämmöinen aika hyvä porkkana siihen. Ja sen muistan, että paljon tehtiin töitä käden kuntouttamiseksi ja etittiin keinoja, millä sitä päästään tavallaan mahdollisimman aikaisessa vaiheessa kuntouttamaan, että Ben Waller nimenomaan oli oikeastaan niin kuin yksi avaintekijä siinä, että päästiin veden kanssa tekemään kuntoutusta hyvin nopeasti versus se, että oltaisiin odotettu vaan aikaa, että milloin päästään maalla jumppaamaan, niin päästiin aikaisemmin jo veden kanssa touhuamaan sinne, ja Beni oli oikeastaan niin kuin iso tekijä siinä, että saatiin käsi nopeasti kuntoon ja kohti kesää SM-kisoja. Harmittavasti kuitenkin jäin silloin, oliko 40 siitä SE:stä, ja näin ollen sitten olympiakisat jäi mun osalta väliin, ja se oli oikeastaan sitten yksi semmoinen avaintekijä siinä lopettamispäätöksessä, että okei, nyt on semmoinen olo, että nyt on kaikki annettu, ja sitten uudet haasteet siviilipuolella oli odottamassa työn muodossa ja muuta, niin se oli hyvä lopettaa siihen, ja kisat, jossa ensimmäisen SM-mitalin sain, niin, tai halli Seinäjoella, niin se oli hyvä myös lopettaa sitten sinne. Niin, vuonna 2006 valmistuit sitten jo ammattiin pelastajaksi. Mistä alavalinta? Alavalinta tuli oikeastaan ihan, tietenkin omista haaveista ja omista esikuvista, jotka löytyi sitten ihan perheen parista ja sukulaisista, että
aikalainen sukurasite on ollut tällä palo- ja pelastusalalla, että mulla on isä ollut palomiehenä ja ylipalomiehenä ja sitten isän molemmat sedät. Sitten on pappa ollut palopäällikkönä ja sitten on kaksi serkkua palomiehinä ja yksi serkku on sitten vielä myös ensihoitopuolella, että paljon on paloja pelastusalalta niin kuin näkemystä kokemusta, niin siellä kun on pienen ikäisen varttunut siinä ympyrössä, niin se oli tavallaan helppo valinta sitten. Koska sitä ei ole kuitenkaan tuputettu, niin kuin, että lähde palomieheksi, vaan se on niin kuin ollut luontainen valinta sitten, että aina ollut alu auttaa ihmistä ja tämä on mun mielestä yksi parhaita niin kuin aloja toteuttaa sitä. No entä sitten huippu-urheilutausta? Mitä koet, että se on antanut sinun työelämääsi ja ammattiin? No se on antanut ihan älyttömästi, niin kuin varsinkin henkisellä puolella. Että tuommoinen siis paineensietokyky on aika lailla poikkeuksille niin verrattuna ihmisiin, kellä ei ole kilpaurheilutaustaa ja ollut tuommoisissa kovissa niin kuin henkisesti vaativissa paikoissa, niin kyllä se huomaa tuolla työelämässä sitten, että ketkä sitä painetta kestää, ketkä ei. Että se on mun mielestä niin kuin se suurin anti tuolta urheiluuralta. Ja tietenkin sitten liikunnallisuus yleensäkin, niin tämä palomiehen ammatti vaatii kuitenkin aika fyysistä puolta ja se on niin kuin helppo pitää sitten tuolla liikunnan parissa yllä, niin se on myös yksi, mutta kyllä mä suurimmaksi voimavaraksi nostaisin tuon henkisen puolen sitten, että se paineen sitokyky. Asut edelleenkin Jyväskylässä, mikä pitää miehen täällä? Tää vaan tuntuu itselle niin kuin sopiva kokoiselta kaupungilta ja sukulaiset asuu kaikki täällä, niin en ole ainakaan vielä kokenut syytä, miksi täältä lähtisi pois. Ja täällä on perhe ja 2014 rakennettiin asuntomessulle omakotitalo ja alue on loistava ja rauhallinen, niin täällä viihtyy vaan. Että löydätkö tiesi enää uimahallille? Kyllä siinä harvoin enää tulee käytyä, mutta työn puolesta varsinkin olen myös pelastussukeltajaksi valmistunut 2009, niin sen myötä tulee sitten käytyä uimahallilla reenaamassa sukellusta, mutta myös sitten uintia siinä tavallaan työkavereiden vähän niin kuin uintivalmennusta heille pitänyt siinä, ja ehkä vähän enemmissä määrin nyt enää tulee niin kuin uimareiden kanssa oltua tekemisissä, mutta mieluusti totta kai jos sieltä kutsua tulee makelta tai joltain, että tutko vetää reineen, niin ilman muuta on käytettävissä myös sillä puolella, että jos siellä vielä jotain on annettavaa sinne puolelle, niin mikä jottei, mutta enemmän ehkä tosiaan työn puolesta enää alkaa.